Mitä vitsiä? Onks noin pääsiäismunia? Jumalauta. No mitä vittua tää nyt meinaa? Mis mun munat on? Mitä vittua? Toi on se homo, joka muutti mut koiraks viimeks kun me tavattiin. Ai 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 ai. Sitäkö ei oo siis ollenkaan otettu opiks vai? Ja sä pääset kohta tekariostoksille, jos ei toi virnun lopu. Voi voi voi, eki sua raukka. Kun sä et vieläkään ymmärrä, että ei meitä humanoideja pysty satuttaa. Vitut sä oo mikään humanoidi. Joo, no mikäs mä sitten oon? Pelkkä tommonen haalariin pukeutuva hintti. No niin, eikö se sanontakin mene silleen, että kyllä homo homon tunnistaa? Sano kerran vielä. No, kovasti munan perässä sä vielä äsken ainakin olet. Vittu mä tapaan. Ottaa muuten varo, ettei jää sorru. Häh? No ei tää mitään sorru. Mä oon kuule vittu ennenkin kävellyt täällä. Mitä? Onks kello jo noin paljon? Heippa!